Nimeni on Stina Sjöblom, niin kuin Merja Heikkonen tuossa ennen lounasta sanoi, niin toimin puheenjohtajana tämän iltapäivän ajan. Iäkkäät, vammaiset ja toimintakykyyksikössä THL:ssä niin toimin erityisasiantuntijana ja nyt sitten syyskuusta lähtien kehittäjätutkijana tässä VAMO-hankkeessa, mistä kohta kuulette lisää. So I'm Stina Sjöblom and I work as a specialist in the unit Aging, Disability and Functioning at the National Institute for Health and Welfare. And since September I've been a development specialist and a researcher in this project that will soon be presented for you. Eli tähän viimeiseen iltapäiväosuuteen, vaan ei vähäisimpään. Meillä tulee olemaan aiheina yhteistyö, osallisuus ja osallistuminen, sosiaalityön kehittäminen ja muutos. Ajankohtaisia aiheita kaikki senkin perusteella, mitä olemme jo näiden päivien aikana kuulleet. So in the afternoon session we are going to discuss cooperation, participation and involvement. Developments and a change in social work. And all those are very important and highly actual aspects of our work and cooperation in this field, as we have heard during these 2 days. Ja tässä viimeisessä osuudessa on myös meidän kansainvälinen vieras esittämässä sitten puheenvuoronsa tämän ensimmäisen osuuden jälkeen. Our international keynote will give her presentation in this session as well. So that's why I do the chairing in 2 languages at the moment. Mutta sitten ohjelmaan. Eli ensimmäisenä on esittelyssä VAMO-hanke. Viralliselta nimeltään osallisuuden varmistaminen ja syrjäytymisen ehkäiseminen vammaissosiaalityön asiakasprosessissa. Ja VAMO-hankkeesta on täällä 3 työntekijää nytten esiintymässä. Marjo Romakkaniemi on VAMO-hankkeen projektipäällikkö. Hän on Lapin yliopiston tutkija ja yliopiston lehtorina on myös opettanut sosiaalityötä. Katriina Kunttu työskentelee vastaavana sosiaalityöntekijänä Eksoten vammaispalveluissa ja kehittäjäsosiaalityöntekijänä VAMO-hankkeessa. Ja Jan Huopainen on ex-mainostoimistoyrittäjä, ammatiltaan visuaalinen suunnittelija ja VAMO-hankkeessa kokemusosaajana sekä ohjaus- ja osallisuusryhmän jäsenenä. So the next presentation will be a dialogue discussion with participants from the VAMO project. That is a project about participation and working together in practice. And the presenters today are Marjo Romakkaniemi, who is a project manager and researcher and a teacher of social work at the University of Lapland. And Katriina Kunttu, who is a social worker in charge of disability services from Southern Karelia. And Jan Huopainen, who is a visual designer by profession and in the project he is an expert by experience. Eli osallisuus ja yhdessä tekeminen käytännössä, yhteiskehittäminen ja tutkiminen vammaissosiaalityön hankkeessa. Mä kadotin tuon englanninkielisen otsikon. Participation and working together in practice, joint development and research in a social work project concerning disabled persons. Olkaa hyvä. The floor is yours. Kiitoksia. Ja hei vaan kaikille.
Me tultiin keskustelemaan tässä neuvottelupäivien hengessä tästä meidän hankkeesta ja lähinnä osallisuudesta ja yhteiskehittämisestä ja yhteistutkimuksesta tai yhteistutkimisesta. Ja ihan lyhyesti me esitellään hankkeen tavoitteita, päätavoitteita, mutta se on laaja hanke ja siihen me ei kauhean syvälle mennä, vaan me halutaan vähän yhdessä pohtia, että mitä tämä osallisuus ja yhteiskehittäminen, yhteistutkimus ovat. Näin. Ja tämähän on aika iso hanke. Tässä on toimii osatoteuttajina Invalidiliitto, Kynnys ry, Eksote, Espoo, Eteva, Rovaniemi, THL ja Lapin yliopisto on sitten hallinnoiva taho. Ja meillä on tässä kyllä tosi paljon asiantuntemusta, kun meillä tavoitteena on tämä vammaissosiaalityön asiakasprosessien kehittäminen, joka pohjautuu tutkijoiden ja kehittäjien, asiakkaiden, sosiaalityöntekijöiden niin kuin tämmöiseen yhteiseen tutkimukseen ja kehittämistoimintaan. Mutta tällä porukalla luottavaisin mielin me ajatellaan, että meillä on kun 3 vuotta aikaa, niin me saadaan tässä paljon aikaiseksi. Tässä ihan lyhyesti paikannus tähän hankekenttään. Meillä on tosiaan toteutusaika on alkanut 1.9.2016, eli ollaan päästy hyvään vauhtiin. Ja aikaa on tosiaan tuonne elokuun loppuun asti 2019. Tämä kuuluu Suomen rakennerahasto-ohjelmaan kestävää kasvua ja työtä 2014-2010. Siellä toimintalinja 5, sosiaalinen osallisuus ja köyhyyden torjunta. Ja sitten meillä on vielä tämä erityistavoite 10.1 työelämän ulkopuolella olevien työ- ja toimintakyvyn parantaminen. Mutta meillä on tässä pääpaino näiden asiakkuuksien kehittämisessä, että me tarkastellaan ja analysoidaan ja tutkitaan, kehitetään, kokeillaan menetelmiä, jotta nämä asiakasprosessit voisivat olla sujuvia. Ei niinkään tämä työ- ja toimintakyvyn parantaminen, vaan välillisesti sinne. Eli tämä on kehittämis- ja tutkimushanke. Mut minkälaisia odotuksia teillä on nyt tämän hankkeen tiimoilta? Niin, no jos mä aloitan omalta osaltani, täytyy sanoa, että odotan kyllä paljon. Että tuossa eilisen päivän ja tämän päivän aikana vähän listasin, että minkälaisia kommentteja täällä on tullut esille näillä päivillä. Eli eilen esimerkiksi puhuttiin siitä, että sosiaalityöntekijät ei välttämättä osaa tehdä asioita yhdessä asiakkaan kanssa, että on jonkunlainen osaamisvaje. Puhuttiin palvelutarpeen arvioinnista, että asiakkaan osallistaminen on tärkeää. Puhuttiin myös siitä, että palvelujen saanti voi riippua kunnasta ja ihan yksittäisestä viranhaltijasta. Kommentoitiin, että kumppanuutta pitäisi lisätä. Ja tänäänkin sitten tuossa Jaana Manssila puhui siitä, että palvelusuunnitelmien laatimisessa pitäisi olla enemmän asiakaskumppanuutta, tai sosiaalityöntekijät ja sosiaaliohjaajat oli tuottanut tällaista siinä kyselyssä tällaista tietoa. Siis mehän voidaan tässä hankkeessa oikeastaan vastata, tai ainakin pyrkii vastaamaan kaikkiin näihin kysymyksiin. Et meillä on tässä järjestöjä mukana, meillä on sosiaalityöntekijöitä, tutkijoita, asiakkaita. Me ollaan kaikki tässä yhdessä tekemässä ja just nimenomaan tätä kumppanuutta ja yhdessä tekemistä ja asiakkaiden osallisuutta ja sosiaalityöntekijöiden ammattitaito. Siis kyllä mä odotan tosi paljon. En vielä voi sanoa, että mitä me saadaan aikaiseksi, mutta toivon, että me saadaan paljon. No se mitä mä itse odotan täältä, niin on se oikeasti, että me saadaan niin kuin tätä sosiaalipuoli ja asiakaspuoli puhumaan keskenään samaa kieltä.
Eli nythän oikeasti tapahtuu aika usein sitä, että puhutaan samassa pöydässä, mutta puhutaan eri kieltä. Totta. Kyllä. Mullakin on aika paljon odotuksia tähän, että mä oon monessa roolissa. Että mä oon projektipäällikkönä ja tutkijana ja ehkä opettajanakin. Ja tietysti projektipäällikkönä mä ajattelen, että me tuotetaan tässä hankkeessa niin kuin paljon sellaista tutkittua tietoa ja kokemustietoa ja niitä hyviä kokemuksia myöskin. Me saadaan niin kuin tietoa työprosesseista ja työmenetelmistä. Että me niin kuin saataisiin sellainen hanke tässä aikaiseksi, millä olisi ihan aidosti sitten niin kuin hyötyä niiden käytäntöjen näkökulmasta, että tämä niin kuin voisi sitten jotenkin juurtua sinne tai että täällä olisi käyttöä siellä käytännöissä ja tästä saisi niin kuin niiden kannalta. Ja että pystyttäisiin tällä hankkeella osallistumaan vähän näihin keskusteluihin, mitä nyt ollaan kuultu täälläkin, että aika paljon on tapahtumassa. Että jos me saataisiin sellaista tietoa, että saataisiin jotain, niin kuin, jotain ajatuksia sinne. Voisiko sitä olla sitä rakenteellista sosiaalityötä, jotain elementtejä sinne? No tutkijana mä tietysti odotan, että meillä on tässä monenlaista tutkimusta saadaan aikaiseksi. Ja mä oon tietysti itse ehtinyt ensin, mulla on ollut etuoikeus. Mulla on ensimmäinen aineisto, jonka kanssa mä lähden yhteistutkimaan. Ja mä puhun siitä vähän myöhemmin. Mutta haluaisin, että meillä olisi tämän hankkeen päätyttyä, meillä olisi monenlaisia artikkeleita. Että tällä ensimmäisellä artikkelilla, nyt puhun vain itsestäni, tähtään siihen vertaisarvioituun tieteelliseen artikkeliin. Ja niitä toivottavasti tulee useampiakin tässä hankkeessa, mutta sitten muunkinlaisia tekstejä, kannanottoja tämän tutkimuksen ja kehittämisen pohjalta. Tällaisia. Tietysti sitten opettajana myöskin, että me saadaan tästä niin kuin tämän hankkeen aikana joku tällainen opintokokonaisuus, jonka opiskelijat voisivat niin, kirjoittaa. Niin, ja mä sit toimin jonkinlaisena niin kuin käytännön koekaniinina. Joo. Et meillä on kovat odotukset ja meillä on innostunut porukka ja me uskotaan, että me saadaan aikaan jotakin. No tämä osallisuus on kyllä semmoinen käsite, että tätä käytetään kyllä vaikka millä tavalla. Ja minuakin puhutteli niin kuin niin monia muitakin tämä Rautiaisen esitys eiliseltä ja ajattelin, että jos osallisuuskäsitettä niin kuin jotenkin jäsentelisi sen saman kehikon pohjalta, minkä hän esitti, että sen on siis sisällöllistä ja kamppailujen ja sopimusten ja kertomusten näkökulmasta näitä puheita. Se voisi olla yksi tapa jäsennellä tätä monimuotoista ilmiötä, mutta yksi tapa on tietysti tämä, mistä mä en tästä Rautiaisen kuvio tai vielä tiennyt, kun mä tein tätä diaa. Ja tämä perustuu sitten semmoisiin useisiin lähteisiin, joista niin kuin tein vähän synteesiä. Et niin kuin me puhutaan osallistumisesta ja osallisuudesta, nehän on kaksi eri asiaa. Että se osallistuminen voi olla kyllä semmoista tiedot niin kuin mukanaoloa, jossa ei aidosti voi osallistua. Hiljasta. Ja olet vaan niin kuin tiedottamisen kohteella. Läsnä mukana. Kyllä. Ja sitäkin sanotaan, että se olisi osallisuutta. Niin. Tai sitten se voisi olla konsultaatio, että kysytään kyllä mielipidettä, mutta sitten se, joka sitä kysyy, niin harkitsee, että käyttääkö tai ei. Niin. Oletko silloin ollut osallinen? Tai sitten se on sitä aitoa kumppanuutta, sellaista neuvottelevaa. Palveluiden kehittämistä yhdessä, tasavertaisuutta, dialogisuutta ja sekin on osallisuutta. Tai sitten sellaista voimaannuttavaa toimintakäyttäjien kehittämistä, vaikuttaja-asiakkuutta. Ja juuri se, että opitaan puhumaan yhteisesti asioista. Ei puhuta niin kuin puusta ja puun vierestä. Joo. Ja kuinka monella tavalla monenlaisesta toiminnasta niin puhutaan, että se on osallisuutta, aivan. Mutta
aina pitäisi niin kuin ehkä määritellä, että mitä sillä milloinkin tarkoitetaan. Niin, ja osallisuutta sitähän on siis määriteltykin paljon ja erilaisia määritelmiä on monia. Mutta mä jotenkin, jos mä mietin nyt niin kuin itse, että mitä niin kuin minun mielestä osallisuus on, niin ensisijassa se olisi mahdollisuutta osallistua. Että jokaisella olisi mahdollisuus vaikuttaa asioihin, kehittää ja toteuttaa itseään ja palveluja, yhteiskunnallisia asioita ja mahdollisuus elää oman näköistä elämää. Ja mä ajattelin, että jos henkilöllä on jokin vamma tai toimintarajoite, niin sit se tietysti tarkoittaa sitä, että niitä osallistumisen esteitä on poistettu, jotta se mahdollisuus voi toteutua. Ja sitten toisaalta ajattelen myöskin sitä, että siihen mahdollisuuteen liittyy myös aina se valinnanvapaus. Eli se, että millä tavalla haluan osallistua. Että joku haluaa osallistua sitten sillä pienesti, että olen mukana jossakin. Tai toinen haluaa vaikuttaa ja kehittää asioita. Että en mä tiedä, mä sanoisin, että se olisi se mahdollisuus. Niin. Siis vammasta huolimatta. Kyllä. Että pitää löytää vaan ne keinot, millä niin kuin saadaan se osallisuus aikaan. Ja osallisuuskin on vuorovaikutusta. Juuri näin. Että ei kukaan voi osallistua niin kuin ilman, että se jotenkin se suhde siinä niin kuin toimii ja mahdollistuu. Joo. No sitten mä löysin tämmöisen jäsentelyn sellaisesta kuin Nordic Social Work Research-lehdestä. Ja siinä oli, mä ihastuin tähän käsitteeseen kestävä tiedon tuotanto. Ja siksi mä halusin sen ottaa tähän, koska meillähän on kuitenkin tässä hankkeessa tämä tiedon tuotanto aika tärkeä. Ja että se olisi niin kuin jotenkin semmoista, että erilaisia niin kuin näitä näkökulmia ja erilaisia keskusteluja niin kuin tulisi tähän yhteisen ymmärryksen niin kuin luomiseksi. Ja tämä kestävän tiedon tuotannon niin kuin elementti on, että tarvitaan sitä organisatorista ja hallinnollista ja sitten tätä työntekijöiden tietoa ja palveluiden käyttäjien tietoa, poliittista tietoa, tutkimustietoa. Ja mä oon vähän ylpeä tästä meidän hankkeesta, koska meillähän aika paljon niin kuin, on asiantuntemusta kaikki näihin. On, mutta sanotaan, että on meillä iso pelto kynnettävänä. On meillä. No niin. Se on totta. Joo. No, tämä on nyt se hanketavoitedia, että jotain lyhyesti sitä hankkeen niin kuin keskeisistä tavoitteista. Että me tutkitaan sitä vammaissosiaalityön asiakasprosessia. Ja siihen meillä on niin kuin yhtä tärkeää näkökulmaa. Meillä on se asiakkaan näkökulma ja minkälaisia ne on, ne sujuvat asiakasprosessit, miten se osallisuus toteutuu, mikä sitä rajoittaa tai mikä sitä mahdollistaa. Mitä on hyviä käytäntöjä olemassa tähän? Tästä me halutaan tietoa. Asiakasosallisuuden analyysiä ja kehittämistä, sitä me ajatellaan tässä hankkeessa tehdä. Ja tätä tiedon saaminen ja tiedon tuottaminen, niin se me nähdään, niin kuin, että kellään meistä ei ole sitä oikeata viimeistä tietoa, vaan se on meillä kaikilla. Ja sitten se vammaissosiaalityön näkökulma, mistä täällä on paljon puhuttu, että mitä se on se erityisasiantuntijuus, mitä siinä vammaissosiaalityössä tarvitaan. Että me tunnistettaisiin sitä ja osattaisiin sitä kehittää. Et meillä on tavoitteena ei yhtään enempää eikä vähempää kuin vammaissosiaalityön niin kuin kehittäminen ja sen paikan jotenkin vahvistaminen. Ja pelto sen kun kasvaa. Niin. Ja näiden pitäisi niin kuin kulkea molempien näkökulmien. Joo. Mutta sitten tästä yhteiskehittäminen ja yhteistutkijuus, niin Katriina, kerrotko, mitä se tarkoittaa tämä yhteiskehittäminen siellä teillä? Joo, eli meitähän on monta osatoteuttajaa ja nyt tietysti minä kerron tästä, mitä meillä tehdään Exotessa, että sitten muut toteuttajat tekee omanlaisiansa suunnitelmia ja,
ja heillä on erilaisia tavoitteita. Mutta tosissaan, niin kuin tuossa jo äsken puhuttiin, niin se sama, ne samat tavoitteet näkyy tietysti tässä, että meilläkin on Exotessa vammaissosiaalityön kehittäminen ja tuossa puhutaan harkintaosaamisesta ja sosiaalityön mallintamisesta. Ja sitten taas toisaalta, toinen on se asiakasnäkökulma, että asiakkaiden osallisuuden ja yhdenvertaisuuden vahvistaminen. Ja sitten jos vielä saataisiin tämmöinen niin kuin asiakkaan osallisuutta tukeva yhteinen asiakasprosessi, joka voisi olla ihan valtakunnallinen malli, niin sehän olisi ihan tosi mahtavaa. Sitten me lisättiin vielä jossakin kohtaa sinne hankesuunnitelmaan tuo henkilökohtaisen budjetoinnin kehittäminen. Riittahan tuossa eilen jo kertoi, että meillä on Exoten vammaispalvelussa ollaan henkilökohtaista budjetointia pienimuotoisesti tehty ja kokeiltu yhdessä asiakkaiden kanssa, niin sen kehittäminen sitten. Ja sitten tosissaan mitä käytännössä, niin palvelusuunnitelmaprosessin kehittämistä, henkilökohtaisen avun ja liikkumisen tuen palvelujen kehittämistä ja sitten on vielä tämmöinen sukupuolivaikutusten arviointiin sopivan työkalun kehittäminen. Et onhan meiltä tätä sarkaa oikeasti, niin. Että on mut hyvät paljon tavoitteita. Mutta hyvät on kyntäjät. Joo. Niin. Okei. Okay. Joo. No sitten mitä me ollaan tehty? Eli syyskuussa tosiaan silloin alkoi tämä hanke, että sillä tavalla niin kuin hyvässä alkuvaiheessa ollaan, että esimerkiksi ollaan kerätty näitä käytössä olevia sosiaalityön menetelmiä. Eli meillä on sosiaalityöntekijät ja palveluohjaajat on havainnoinut omia asiakastilanteita ja kerännyt sieltä niitä sellaisia seikkoja, mitkä heidän mielestä on toisaalta edistänyt sitä asiakkaiden osallisuutta ja sitten toisaalta estänyt. Ja sieltä tuli monenlaisia tosi mielenkiintoisia tuloksia, että esimerkiksi edistäviä tekijöitä on se, että asiakasta tavataan hänen valitsemassaan hänelle tutussa ympäristössä. Ja siihen on varattu riittävästi aikaa siihen tapaamiseen. Sitten estäviä tekijöitä voi olla juuri se, että on vaikka vähän kiire. Tai sitten se on jotenkin asiakkaalle hankala se tilanne muutenkin. Mutta että tosi mielenkiintoisia tuloksia. Siitä on myöskin mielenkiintoista, kun enemmän aletaan meidän asiakkaiden kanssa käymään näitä keskusteluja, että mitä he kokee. Mitä he kokee näistä? Tuleeko sieltä samantyyppisiä kommentteja sitten? Mutta meillä on valittu jäsenet valtakunnalliseen asiakasosallisuusryhmään. Ja sitten nyt kootaan parhaillaan tämmöistä alueellista osallisuusryhmää. Eli meillä on 15. päivä helmikuuta tulossa tämmöinen infotilaisuus. Tai oikeastaan täytyy sanoa, että se olisi info- ja keskustelutilaisuus. Että tarkoitus ei, että vaan jaettaisiin tietoa tästä hankkeesta, vaan että sitten jos sieltä tulisi jo sitten hyviä ideoita vaikka. Asiakkaille on lähetetty kutsukirjeitä. Tiedät, ainakin yksi asiakas on jo ilmoittanut kiinnostuksensa, että haluaa lähteä meidän kanssa kehittämään. Me ollaan Kynnys ry:n kanssa yhteistyössä tätä tilaisuutta suunniteltu ja toivottavasti Kynnyksestä pääsee sitten kans meille mukaan tuohon tilaisuuteen henkilö. Ajatuksena on, että valitaan 10-12 asiakasta tähän asiakasosallisuusryhmään tässä tilaisuudessa. Että en tiedä, kuinka suuri osanotto meillä siellä on, mutta toivotaan, että saataisiin semmoinen sopivan kokoinen porukka sieltä sitten kasattua. Meillä on ajatus, että tässä meidän osallisuusryhmässä olisi työikäisiä pääasiassa henkilökohtaisen avun ja kuljetuspalvelun käyttäjiä, koska ne on niitä asioita, mitä me halutaan tässä henkilökohtaista apua sekä liikkumisen tukea kehittää, niin sitten niitä asiakkaita olisi siinä mukana. Ja ajatushan, että tämä meidän alueellinen osallisuusryhmä on just se foorumi sitten, missä asiakkaat pääsee meidän kanssa yhdessä kehittämään. Ja sitten tuossa lukee tulossa kyselyjä, haastatteluja, työpaja, mutta mä toivon, että sitten meidän asiakkailta tulee hyviä ideoita, että miten me päästään näitä asioita sitten viemään eteenpäin. Mm. Sanotaan, että ilman asiakkaita niitä tätä ei ole. Niin, näin se on ihan totta. Ja me ei suunniteltu niin kuin liian valmiiksi tätä, että me halutaan, että niitä ideoita tulee sieltä asiakkailta. Kyllä. Aivan. No sitten tässä on vielä yksi dia tästä näistä hyvistä käytännöistä, tuossa jo Marjo mainitsikin, että niitäkin kootas
vieläkin tästä henkilökohtaisesta budjetoinnista, eli vuodesta 2011 silloin meillä alkoi tämmöinen pilotti, että me lähdettiin kokeilemaan henkilökohtaista budjetointia, ja nyt se on yksi palvelu- ja tuottamistapa vammaispalveluissa, tosin pienimuotoisesti, mutta se on mun mielestä ollut tosi hyvä tapa tehdä tätä työtä. Sitten meillä on kehitetty liikkumisen tukea, meillä on tämmöinen pilotointi aloitettu vuonna 2015, ja siellä on, meillä on kehittäjäasiakkaita ja käyttäjäasiakkaita ollut mukana. Ja siellä on asiakkaat päässyt kokeilemaan kilometrikukkaroa ja sitten on tämmöinen leasing-autokokeilukin ja erilaisia juttuja. Ja sitä jatketaan tietysti myöskin nyt tässä hankkeessa. No sitten henkilökohtainen apu on semmoinen palvelu, joka todellakin tukee sitä osallistumista. Meillä on kaikki 4 järjestämistapaa Exotessa käytössä. Kaikki laissa mainitut 4 tapaa. Meillä on tehty myöskin tämmöisiä arviointijaksoja, jossa sitten asiakas pääsee sen palvelun tuottajan kanssa yhdessä arvioidaan sitä avun määrää ja tarvetta ja miten sitä toteutat. Niistäkin pääsääntöisesti tosi hyviä palautteita ollaan saatu. Meillä on tämmöinen oma henkilökohtaisen avun päivä, jossa ollaan yhdessä palvelutuottajien ja asiakkaiden kanssa. Siellä käydään vuoropuhelua ja jaetaan tietoa ja niitäkin jatketaan. Ja sitten meillä on ollut asiakkaat mukana myös nyt suunnittelemassa tätä henkilökohtaisen avun kilpailutusta. Semmoisia juttuja. Miltä kuulostaa? Kuulostaa hyvältä. Erittäin hyvältä. Meillä on aikaa hyvin vähän. Ja mennään grande finale ihan pian. Tästä yhteistutkijuudesta ihan sen verran, koska tämäkin on aika uusi asia ja uusi tapa tehdä tutkimusta. Ja se tarkoittaa tässä meidän hankkeessa sitä, että sitä voi tehdä kuka vaan. Ja me muodostetaan toivon mukaan erilaisia tutkijaryhmiä. Ja nyt kun mulla on tämä startti jo tehty, ekana kerkesin, niin aion vaan sitten niin kuin mennä sen analyysin kanssa kyselemään, että mitä me nähdään tässä aineistossa. Ja, että me tehdään niin kuin kaikki mahdollisimman avoimesti. Ehkä se nyt tämän, kun on vähän aikaa, mutta sen haluaisin kysyä, Jan, että kun minä tuun tämän aineiston kanssa sinun luo, että ruvetaanpa tutkimaan, niin mitä sinä siitä ajattelet? No, ruvetaan tutkimaan. kaikki, mikä vie eteenpäin, on plussaa. Oikeasti se, että niin kuin saadaan oikeasti 2 ihmistä puhumaan samaa kieltä, niin jos se onnistuu, niin mä syön hattuni. Oi. Joo. Et sitä tämä tutkimuksen avoimuus ja yhteisyys niin, ja tähän mukaan pääsee matalan kynnyksen tutkimusta. Ja tässä on meidän ilme. Me ollaan saatu tuota logo. Ja tuossa on Innokylän osoite. Meidät löytää Innokylästä myöskin ihan siis sinne etsi luukkuun laittamalla Vamo-hanke. Mutta tämän linkinkin kautta meidät löytää ja sinnekin olette kaikki tervetulleita katsomaan. Meillä on kaikki on avointa. Ja kotisivut valmistuu varmaan piakkoon näin epäilisin. Ne on tulossa, että meillä on tämä ilmeen tekeminen tässä hyvässä vaiheessa, niin kuin itse asiassa ollaan muutenkin tässä hankkeessa hyvässä vaiheessa. Kiitoksia. Tuossa. Sitten, kiitos. No, meni. Kiitos teille. Kello alkaa olla 2, eli mä ehdottaisin tässä kohtaa semmoista, että säästetään kommentit ja keskustelu tämän toisenkin puheenvuoron jälkeen, mikä käsittelee yhteistyötä. Ja tosiaan, niin kuin mainitsitte, niin toi Innokylä-alusta on semmoinen paikka, missä on paljon kommentointitilaa ja kyselytilaa kysymyksille, jos haluatte tästä hankkeesta tarkemmin tietää. Siellä on myös paljon tietoa jo olemassa. Mut kiitos teille tässä vaiheessa.